Oulun Kärpät oli pakkovoiton edessä, kun jääkiekon SM-liigan välieräsarja IFK:ta vastaan jatkui tänään Helsingissä. IFK karkasi reilussa 20 minuutissa 2-0 johtoon Jere Karalahden ja Joonas Vihkon maaleilla. Kärpät ei antanut kuitenkaan periksi, vaan kampesi tasoihin Brett Leversin ja Jussi Jokisen osumilla. Ratkaisu nähtiin ensimmäisessä jatkoerässä ajassa 11.48. Juha-Pekka Haataja viimeisteli 3-2 voiton Kärpille. Kärppäleirissä tunnelma oli ottelun jälkeen luonnollisesti katossa. IFK:n ilmeet olivat vakavammat. Kärpät nousi syvästä ahdingosta tällä Juha-Pekka Haatajan jatkoerämaalilla vielä kerran pinnalle ja taistelemaan finaalipaikasta. Kärppävalmentaja Kari Heikkilä olikin tyytyväinen joukkueensa hienoon nousuun. Hyvin kerättiin itse, me saatiin aika hyvää paikkaan se 2-1 maali ja sitten mun mielestä loppua kohti, mitä pitämällä ottelu meni, niin hallittiin tapahtumia. Kuinka paljon helpompaa se olla selkä seinää vasten omassa hallissa? No ei tässä ole helppo olla missään hallissa selkä seinää vasten, että kyllähän se paine on kova, mutta sitä varten hommaa tehdään, että kestetään ja opitaan elää sen kanssa. IFK:n pukukopissa oli totisia miehiä, mutta varsin nopeasti joukkue nollasi tilanteen ja aloitti keskittymisen sunnuntain otteluun. Ei pakkohan tässä heti on nollata, että ei mitään. Nyt lähdetään palauttelemaan ja ajatukset suunnataan jouluun heti tänään tietenkin. Että mitä tässä jäädä murehtii, tässä on peli jäljellä vielä ja kyllä Oulussa nähdään, mä voin luvata, että taisteleva IFK. Niin taisteleva IFK on nähty jo näissä aikaisemmissa peleissä. Erityisesti teidän ketju on ollut sellainen, joka on niin kuin vielä nostanut tasoaan. Mistä se puristus on löytynyt? No en mä tiedä. Siinä alkoi ihan hyvin menee runkosarjan lopussa. Pelit jo oikeastaan meidän ketjulta pelattiin yhdessä siinä. Ja ei mitään. Ihan hyvin on mennyt näin. Ja nyt vaan maaleja tarvitaan level rintamalta. Ja katsotaan. Ottelun kaikki maalit MTV3 plussalla tänään kello 23.25. Ratkaiseva viides ottelu pelataan sunnuntaina. MTV3 näyttää ottelun alkaen noin kello 16.15 heti F1:n maalintulon jälkeen. Ruotsin